Se on moro. Tässä jaksossa katsotaan, miten saadaan sähkösaunasta puusauna Hue-lamppujen avulla. Ekana tehdään viihdealue Hue-appissa. Hue-appista löytyy myös valmiita kaavoja, mitä voi käyttää, kuten tämä Candlelight Romance, mutta mun mielestä se ei ole läheskään tarpeeksi nopea, jotta se vastaisi tällaista elävää liikkuvaa tulta, vaikka sitä yrittää säätää miten. Joten mennään tuonne asetuksiin ja sieltä viihdealueet. Aloitan tekemään omaa viihdealuetta, johon sitten lisätään vain tuo valo, joka on saunassa. Sen sijainnin määrittäminen ei ole mitenkään tärkeää tässä kohtaa, mutta jostain syystä aina laitan sen tuohon keskelle. Myös korkeus on tässä kohtaa tarpeeton säätää. Sitten vain eteenpäin. Joskus se valo ei ole täysin synkassa, mutta siinä on onneksi tuo nappi, mistä saadaan sitten optimoitua. Tarkastetaan, että kaikki on kunnossa ja laitetaan vielä omat asetukset ja oma nimi sille. Tämä asetus on vielä mulle vähän hämärä, sillä ei toistaiseksi ollut oikein mitään väliä. Sitten muistan vielä tallentaa, jotta päästään seuraavaan steppiin. Ja se tehdäänkin sitten Windowsilla tai Macillä. Eli Hue Sync-appista avataan asetukset, mennään viihdealueisiin, valitaan se viihdealue, mikä äsken tehtiin. Ja sen jälkeen videon sijasta otetaankin musiikki. Määritetään oma värikartta sille. Tässä kohtaa mä menen lämpimillä sävyillä, koska ne nyt vastaa tulta parhaiten. Sitten säädetään tuo oikea valomäärä. Ja mennään Intense-asetuksella, jotta se liekki sitten lepattaa nopeammin. Tässä kohtaa voikin aloittaa sitten synkki ja toistaa käytännössä mitä vaan. Esimerkiksi Spotifysta. Suosittelen kuitenkin, että toistaa jotakin monimutkaisempaa selkeiden rytmien sijasta, jotta se vastaa sitä tulta paremmin. Ja sehän toimii myös, vaikka kaiuttimet olisi mutella. Ja jos haluaa ääniefektejä, niin käyttää vain ulkoista kaiutinta, josta laittaa vaikka YouTubesta takkatulivideon päälle. Kiitoksia katselusta ja nähdään ensi kerralla.